Tämä on Matti Virtanen. Matti on töissä jättikorporaatiossa. Hänen tehtävänsä on ylläpitää XML-pohjaisia tietokantarajapintoja suodinkuivurien etähallintaan. Matilla ei ole aavistustakaan siitä, mitä suodinkuivurit ovat, eikä hän ole koskaan vaivautunut sitä kysymään. Matti on jaotellut työtoverinsa 3 ryhmään. On niitä, joita hän ei tunne, vaikka tervehtiikin heitä tunnollisesti joka aamu. Sitten on niitä, joita hän ei voi sietää. Hänen esimiehensä on tämän ryhmän kiistaton kuningas. Lopuksi on niitä, joita hän ei edes tajunnut olevan. Kuten naapuriyksikön Pirjo, joka pääsi eläkkeelle viime viikolla. Matti on kiinnostunut pienoismalleista. Joskus Matista tuntuu, että ne ovat ainoa syy nousta sängystä aamuisin. Matti haluaisi herätä innoissaan töihin menemisestä. Hän on kokeillut useimpia työpaikan harrastuskerhoista. Mutta mikään niistä ei ole täyttänyt hänen kaipuutaan muutokseen. 2 vuoden kuluttua Matti muistelee tätä hetkiä, jona hänen elämänsä muuttui. Matti on tuolloin aivan uusi ihminen. Hänestä tuli yrittäjä.